Las Vegas. Veke! Menikö papalta hermot? No niin, tämä poika ei pelkää. Katsotaanpa, mitä Brett pitää tönimisestä. Hei! Mitä tapahtuu? Brett tarvitsee opetuksen, koska on ollut tuhma. Viilaakso tytöt. Beverly Hillsin koulu. Sam ja Alex, oikeus toteaa teidän syyllistyneen pukeutumissäännön rikkomiseen. Mutta Clove, teidän korkeutenne, korkomme ovat vain sentin sallittua korkeammat. Vain tämän kerran. Olosuhteet huomioiden, pääsette tällä kertaa ehdollisella. Vastustan teidän kunniattomuutenne. Tuo on suosimista. Totta. Olet aivan liian lempeä opiskelijaoikeuden tuomariksi, Clover. Mandy tulee tilallesi. Kiitos, neiti Brooks. Lupaan palauttaa arvokkuuden tähän oikeussaliin sekä lahjomattomuuden. Oikeuden päätöksen mukaan te kaikki kolme olette syyllisiä ja tuomitsen teidät keräämään roskia 3 viikkoa. Seuraava juttu. Mitä? Lahjomaton muka, mikä nuoleskelija. Niinpä, luuleeko hän olevansa korkein oikeus? Yäk, tämä on tosi ällöttävää. Täytyy olla joku keino kerätä nämä nopeammin. Niin onkin, katso. Uusi toimisto vai? Anteeksi, tytöt, mutta nyt on kiire. 14 tuntia sitten tietokone jätti Brett Brinklin loukkuun Las Vegasin vuoristoradalla. Kaksi muuta tapausta. Italian lentokentän matkatavarakone hyökkäsi turistin kimppuun. Ja tietokone ohjattu hissi Piilaakson koulusta pelästytti rehtorin. Portaiden käyttö olisi terveellisempää. Menette ensin Las Vegasiin. Tarvikkeenne tänään houkutuslaukku, pelastuslautta, laskuvarjo. Älä paina sitä, Alex. Se on nestemäistä typpeä. Jäädyttää teräksen tehden siitä lasia. Todella viileä. Varovasti. Kuivaajassa on infrapuna lämpösäde, stereon äänen erotin ja kameraan pulaasersäteitä. Filmi on kai sitten tarpeeton. Las Vegas. Retille taitaa riittää. Valmiina. Odota. Valmiina. Nyt! Nyt on jo toisien vuoro. Muistuttakaa minua, että käyn seuraavalla kerralla vain karusellissa. Kiitos. En käsitä. Kuinka tietokoneääni tietää nimesi? Hei, älä multa kysy. Mä pelaan jalkapalloa. En mä opiskele mitään. Futista. Ja silti pärjäät kokeissa. Totta kai, muru. Joku nörtti on helppo aina suostutella auttamaan mua. Nörttinä puhuen alan ymmärtää, miksi tietokoneet hyökkäsivät kimppuusi. Mitä tarkoitat tietokoneet? Onko niitä useampia? Et ilmeisesti ole huomannut, mutta täällä on tietokoneohjattujen laitteiden vuosinäyttely. Karkuun! Mitä ne tekee? Miksi ne jahtaa mua? Zot, tuuma Brett. Kurituksesi jatkuu vielä. Sanokaa muikku. Ups, väärä kamera. Pois tieltä! Brett on ollut tuhma poika. Brett tarvitsee opetuksen. Sinun on aika haljeta. Sähkökatkotkin ovat aina väärään aikaan. Ei!
Brett on ollut tuhma poika. Ja nyt seuraava! Rauhoitu, Alex. Se on ohi nyt. Nuo tietokoneet tunsivat Brettin. Hänet on saatava turvaan. Whoopin agentit saavat noutaa hänet. Meidän on ehdittävä Italiaan ennen kuin sille valmentajalle tapahtuu pahempaa. Oletteko vailla jotain, herra kone? Capri, Italia. Uhri numero 2. Valmentaja Joe Hassler on ollut piilossa täällä Caprilla matkatavarakäsittelystä asti. En halua matkustaa minnekään. En edes Vegasiin. Enkä minä tiedä, kuka tämä Brett on. Siellä on turvallisempaa. Mutta kaikissa kulkuneuvoissa on nykyään semmoiset tietokonesirut. Tietokoneet tietävät, jos minä matkustan. Hei! Tämähän ei vaadi tietotekniikkaa. Köysiratahan toimii vaijereiden avulla. Siis ei tietokoneita. Koskeeko se myös asemilla olevia moottoreita? Minun arvaukseni on, että ei! Olet ollut tuhma, Hassler. Rangaistuksen aika. Apua! Jarruvipu on juuttunut! Ja me kuolemme! Saamme jarrun päälle, jos käännämme sen ulkopuolelta. Kuten sanoin, me kuolemme! Clover! Siispä suunnitelma B. Mitä? Onko meillä sellainen? Nyt on! Eli hypätkää! Tämä voi olla tyhmä kysymys valmentajalle, mutta tiedättekö, onko teillä vihamiehiä? Vai kaikki opettamani lapset? Onko kukaan tietokonefriikki? No, yksi pikajuoksija viime vuonna. En muista nimeä. Hän meni Piilaaksoon. Piilaakson kouluunko? Mutta siellähän uhri numero 3 on rehtorina. Aivan! Valmentaja kiusaa lapsia yhdessä koulussa, Brett toisessa. Jos he kiusasivat samaa lasta, joka nyt on Piilaakson koulussa. Aika lähteä Piilaakson kouluun. Voimme viedä valmentajan samalla Whoopiin. San Francisco. Au! Jerry yllättää minut aina keksiessään uusia ja inhottavia matkustustapoja. Wow! Piilaakson koulu saa meidän koulun näyttämään niin 1900-lukuiselta. Mitä teemme, että me näytä epäilyttäviltä? Olemme erilaisia. Mennäänpä tuonne näyttämön taakse. Wow! Katsokaa noita! Joo! Anteeksi, mutta rehtori on sairaana. Voi ei, voisiko siellä auttaa? Me ollaan uusia vaihtiksia, me on Sandra Savost. Olen Aleksandra Venäjalta. Ommeko oikea koulus? Minä olen Cleopatra Egyptistä. Hei, olen Adam Lewis. Vaatteet näyttävät tutuilta. Ettekä ole koskaan näytelleet täällä. Ei, vasta saapuneet. Effendi, tuhannesti anteeksi. Haluaisimme tavata muita uusia opiskelijoita. Onko teillä, miten sanottekaan, tietokanta heistä? Tietysti, vaikka onkin luvatonta. Ettehän kerro rehtorille. Chad! Se on tietokoneen kotianalyysi ja puolustus. Oma keksintöni. Se pääsee kaikkiin tietokoneisiin. Käytän Chadia paljon, koska muutamme usein isän työn takia. Tiedän, mitä on olla uusi oppilas koulussa. Kaikki kiusaajat ja snobit. Aivan niin.
Anteeksi, minulla on kiire. Adam, kielsin sinulta pelien, tai mitä sitten keräätkin, imuroinnin tietokoneellani. Perun käyttöoikeutesi lopullisesti. Mitä? Mutta rehtori Vegun, ette voi... Enkö? Näetkö? Ulos! Ja mitä teihin kolmeen tulee? Rouva Vegun, te olette suuressa vaarassa. Vaarassa? Mistä? En pysty käyttämään koulun verkkoa enää, Chad. Ei hätää, Adam. Latasin ohjeet jo verkkoon. Veera Vegun ei enää kiusaa meitä. Hm? Lukitsiko tietokone ovet? Kyllä. Ja ikkunat myös. Mutta miksi? Ja sprinklerit! Chad, mitä tapahtuu? Pikku kuje vain. Näytän, kun päästään kotiin. Sam, unohdin laserkamerani näyttämön taakse. Voi ei! Ja minä paukkulaatikon. Hei, mutta pelastuslautta on! Olet ollut tuhma tyttö, Veera. Minun on rangaistava sinua. Taas tuo rangaistuksia jakava ääni. Huolettaako sinua kopiokone? Ei, mutta sen nitoja kyllä. Jaksatko vielä? Kyllä minä jaksan, mutta meiltä loppuu pian happi. Sam, lautta! Pitäkää kiinni, joudumme aallokkoon! Oletteko kunnossa? Menen opettajan huoneeseen. Pyörryn hetkeksi. Adam tuli tänne 10 muun uuden oppilaan kanssa, mutta voiko kukaan heistä olla noin hyvä hakkeri? En usko, se ei ole mahdollista. Hetkinen, se ääni ei kuulosta inhimilliseltä. Ehkä hakkeri ei olekaan ihminen. Jerry, epäiltyjä on 10. Voisitko... Myöhemmin, Sam, joku piiloaksosta hakkeroi juuri Guamin ohjustukikohtaan. Lentokone hakee teidät. Guamin ohjustukikeskus. Kersantti Clover, sir. Kenraali haluaa tavata teidät, sir. Ohjusten laukaisu on estettävä. Älä koske! Olen nähnyt tuon salasanan. Tähän ette kyllä nyt sotkeudu, tytöt. Suokaa siis anteeksi. Minulla on muutama koulu vielä hoidettavana. Meiltä loppuu aika! Ups, taisin sotkea jotain. Jippii! Saitte muutaman tunnin lisäaikaa, mutta ette kuitenkaan pysty estämään muiden pohjusten ampumista. Missä ihmeessä se metallin jäädyttäjä on? Takaisin piilaaksoon. Tämä loppuu vasta kun löydämme hakkerin. Ja epäiltyjen määrä väheni 1. Adamin käyttämä salasana on Chad. Mitä tutkit? Näiden uusien niin sanottujen vaihto-oppilaiden tiedostoja. Siis Santran, Aleksandran ja... Tarkoitan Samia, Alexia ja Gloweria. He ovat Beverly Hillsin koulusta. Valehtelijat! Chad, tästä hyvästä he joutuvat takaisin lastentarhaan. Selvä. Laita virtuaalikypärä päähäsi ja näet kaikki viimeisimmät kujeet. Hetkinen. Pyysin sinua kiusaamaan heitä, mutta sinä olet satuttanut heitä. Häsleriä, Rexia ja Brettiä. Aivan. He satuttivat meitä. He olivat tuhmia. Heitä piti rangaista.
Ja nyt aiot ampua ohjukset vanhoihin kouluihini. Toivoit, että heidät tuhotaan. Kaikki kiusaajat ja snobit. Olin niin vihainen. Halusin vain kiusata heitä, en satuttaa. Olemme molemmat mukana tässä. Meidän on jaettava sinun mielesi, ruumiisi ja luovuutesi. Olet oikeassa, Chad. Mikään maailmassa ei pysäytä meitä. Tee kouluista ohjusmaalit ja aloita lähtölaskennan valmistelut. Piilaakso. Ei vastausta. Tämän mukaan isäkään ei ole kotona. Onkohan tämä Adamin ansa? Ei Adamin, vaan sen keksinnön. Sanoit sen itse. Hakkeri ei ole ihminen. Se liikkuu internetissä. Valvoo tietokoneita. Siinä vastaus. Chad ajattelee itse. Ajatteleva ilkeä tietokone. Nyt minua alkaa pelottaa. Meidän on irroitettava Chadin pistoke. Vai mitä? Muistakaa, että Adam ohjelmoi Chadin kodin turvaksi. Paniikissa! Varokaa! Laukaisen harhautuksen! Näkymättömyydestä 5 sisään! Vaihe 2. Arktinen puolustus. Emme taida olla tervetulleita. Tuo on taatusti Adamin. Siilot ovat viimein auki. Lukittu kohde kouluihin. Ohjukset laukaistaan Adamin kouluihin. 10 sekuntia lähtöön. 9. Adam, oletko siellä? 8. Nuo tytöt ovat olleet tuhmia. Heitä täytyy rangaista. 7. Tähtään johtoihin! Ikävä kyllä, tytöt. Meillä on varageneraattori. 6. Adam, auta! Mitä? En kuule. 5. Kuulethan! Et voi antaa Chadin voittaa! 4. Yritätkö sinä pettää minut, Adam? No, kohdistan ohjukset tähän taloon ja lataan itseni uuteen tietokoneeseen. Pentagoniin. 2, 1, 0. Näin! Liian myöhään. Ja nyt näkemiin. Adam, aiheutit oikosulun. Tule, aika loppuu. Adam, et voi hylätä minua. Määrään sinut palaamaan. 6. Olen luonut hirviön ja se melkein tuhosi meidät kaikki. Et tiennyt, mitä Chad teki. Pelkäsin vain, että et pääse eroon siitä. Vai pelkäsit? Parin tunnin päästä tapamme tuomari Mandyn. Ei. Beverly Hillsin koulu. Katso, mitä oikeuden halveksinta. Mandy, nyt saa riittää. Aivan. Tuomitsen 6 viikkoa roskien keräämistä. Sitä et tee. Olet epäonnistunut työssäsi. Sinä et ole enää tuomarina. Niinkö? Siinä tapauksessa vaadin itselleni uuden työn. Hei, Mandy, unohdit maitotölkin.